Suomen saaren matkustaja, kodin huoneessa, illan suussa, sängyllä lepäilin. Kun äkkiä kuului koputusta ovelta, mä uteliaana oven aukaisin. Oli siellä mies, asukas huoneen viereisen, hän käteeni tunki, kätensä hikisen. Sopertaen kutsui mua käymään huoneessaan, ehkä vähän jotain maistamaan. No, mikä siinä? Ja taas me käteltiin. No, mikä siinä? Ja taas me käteltiin. Hänen huoneessaan me esittäydyimme, kuten kuuluu tapoihin. Mies vihjaili mahdollisesta öisestä melusta ja toivoi, että häiriintyisi en. Istuimme lämmintä kosken korvaa siemaillen, sain nähdä kuvat vaimon ja pienen tyttären. Mies kertoi tulleensa vuoksi salaisen romanssin, kato oli hyvä tyyppi ja varmaan ymmärsi. Joo, totta kai, ja taas me käteltiin, joo, totta kai, ja taas me käteltiin. Kun poistuin, käteltiin ja kaverille vakuutin. Mies jäi pariin valokuvien ja koskikseen, huumaan öisen ämmän saaren tien vei. Oli aamuyö, kello yli kaksi hyvinkin, kun vihdoin matkustaja kotiin palailin. Oliko naisensa luokse jäänyt miekkonen, kun naapurihuone oli haudan hiljainen. Ehkä siellä käteltiin, ehkä siellä käteltiin.